kaljaa juoda, kun kuitenkin humala hakustahan se toiminta tulee olemaan, niin ei jaksa koko iltaa noita ölepösiä litkiä, niin otetaan tuolta semmoista tavaraa, mikä osuu vähän nopeammin sitten kypärään. Tuosta laitaa ennäkään. No niin. Mulle tolkaa mulle sanomaan. Tolkaa sanomaan päin naamaa! Ei toi pelästä. Tän yksikään uskaa tulla mossaamaan. Tuossa tän jonnan. Oleva hytöässä. Sain veetit, luulet menee tunteisiin. Tunteisiin! Ei mene. Tulee kaikkia turvaa. Moikka vaan kaikille. Nyt on parempi, että PT Vatanen menee nukkumaan, joten hänestä ei kuulu nyt hetkeen mitään. Terveisin huolissaan oleva vaimo.